Täällä ollaan Pohjoisen ratsun osastolla. Mitä kaikkea täältä Pohjoisen ratsun osastolta oikein löytyykään? No meiltä löytyy aika paljon kaikkia laatuvarusteita, että nyt mitä meillä on erityisen paljon noita Freejumpilta uutuustuotteita, esimerkiksi näitä Freejumpin paukkuturvaliivejä ja sitten Freejumpin uutuusjalustimia ja mitäs sitten meillä on muuta uutta. Equilineilta, Animalta, Kingslandilta löytyy kaikkea ja paljon muitakin merkkejä, mutta hyvin paljon on kaiken näköistä varustetta täällä meillä. Kiitoksia ja oikein mukavaa hosshowta. Kiitos paljon. Ja tähän loppuun vielä sanon, että kaikki, joita ketä kiinnostaa, niin meillä huomenna täällä on Martin Fuchs sitten jakamassa nimikirjoituksia. Niin voi sitten käydä katsomassa, milloin hän on tulossa tänne näin, jos kiinnostaa. Eli perjantaina paikan päälle. Kiitoksia. Kiitos.